Oikein mukavaa sunnuntai-iltapäivää kaikille armaille, rakkaille, raksupoksukaisille sinne YouTuben aina niin ihanaan ja ihmeelliseen maailmaan. Ai niin, hapsen kakkiaiset ja öttömönkiäiset unohtuivat kaikille tasapuolisesti. Näin! Joo! Siinä olisi vähän settiä tarjolla. Katsotaanpas, kummassakahan oli kumpaa. Joo. Tämä on... Hetkinen, mitäs tämä... No näinhän mä puhelimesta tosta, kun katon heidän... Heidän... kotisivuiltaan tuosta. Jotain sellaistahan tämä on, mikä aiheuttaa herahduksen. BBQ härkää. Joo. Ja toisen pitäisi olla paholaisen broileria. Siis tuolla toisessa paksissa. Mutta tämä on BBQ-härkkää. Ja kyllähän siinä taas ihan kuhtalaiset setit on tarjolla. Evästä riittää. Tämän minä ajattelin syödä ihan tänään tälleen. Totta kai mä pistän nyt päälle. Bring the pain sauce. Ja ehkäpä vähän jalmareita. Ja näin päin pois. Mut sitten tämä toinen. Laitetaanpas tämä tuonne taka-alalle. Noin. Ja tässä on sitten, pitäisi olla paholaisen broileria. Tämäkö se tekee sitten sen paholaisen, onko tässä käytetty niin kuin paholaisen hilloa? Tai jotain sellaista. Mut siinäkin on jonkun verran spoileria. Niin näitä mä ajattelin jatkojalostaa. Leikkuulauta, siihen päälle leivin paperia, terävä veitsi, vetelee semmoista slicea ja keittelen nuudeleita ja teen semmosen tymäkän nuudeli tai nuudeli, mikäpä nyt onkaan keitto. Laitan vähän chiliä sinne ja näin päin pois. Tässä on nimittäin aika paljon. Tulee ihan ruokaisa keitto. Ja saattaa olla, että osasta sitten vähän laittelin leivän päälle juustoa. Yms. Tämmöistä on hyvää jatkojalostaa. Kyllä. Herkkujen herkkua. Mut semmoset setit. Näin sunnuntaina. Anteeksi tahdittomuuteni. Robert Heleniukselle kävi köpelösti 8. erässä. Se on tommonen raskaan sarjan nyrkkeily, niin se ei tarvi kuin sen yhden kunnon hitin, niin se on sitten peli sillä selvä. Ne on ne lyönnit sen verran yrmäköitä ja tymäköitä, että siinä kyllä kanveesi kutsuu, että eihän tämä nyt todellakaan mikään hyvä asia ollut Heleniuksen kannalta, Heleniuksen uran kannalta. En nyt tiedä loppuuko ura, mutta ei todellakaan mikään maailman suotuisin lopputulema ollut tämä tulos kylläkään Heleniuksen uran kannalta. Sen näkee sitten, mitkä on hänen jatkosuunnitelmansa ja mahdollisuutensa ylipäätään päästä minkälaisia otteluja ottelemaan tulevaisuudessa jatkossa. Mutta tämän mä tosissaan ajattelin nykäistä ihan tältään. Siinä on BBQ-herkkua ihan jonkun verran.
Ring the painia päälle vähän ja jalapenoja. Avot. Eiköhän sillä nälkä lähe. Näin minä uskoisin. Kyllä. Käykähän tosissaan twitch.tv/galeslots. Linkki löytyy videon, tämänkin videon kuvauksesta. Joo, nyt minä päätän tämän videon tähän näin ja lähden syömään ja jatkojalostamaan chickenia. Näihin kuvien tunnelmiin. Mukavaa sunnuntain jatkoa ihan kaikille tasapuolisesti. Murr! Jentes!